hajanaisuus sellaista niin kuin lujuutta, luovuutta ja markkinointi on sitä varmaan tosi hyvä. Tiedän, että se haluaa ja sitten se osaa mennä sitä kohti ja ottaa sopimusta. Ja on ihanaa, kun saa tehdä töitä yhdessä. Ja se on luultavasti paras ystävä, mitä kellään voi olla. Sinä kun se oli äiti mahassa, mistä luultiin, että se tulee poika, kun se on ilmeisesti... Ilmeisesti tuolla sen verran rämääpää. Niin. Se suvi on maailman paras. Se on niin hauska tyyppi. Ehkä maailman paras. Täällä on rallikuski, sillä on jäärallikortti taas. Suvi on jännä kokonaisuus. Kovuutta ja pehmeyttä. Femineinen ja maskuliininen. Se on tosi hyvä äiti. Sitten kuitenkin se on semmoinen tarttutoimija. Taiteellinen. Ihmisten kanssa tulee toimia. Kaiken väsin. Se on sillä järkevästi tämä. Niin kuin tuossa aiemmin tulikin, että sen kanssa helppo keskustella. Se on myös aika tulinen persoona. Sydämellinen ihminen, mutta niin kuin on tyypillistä, niin sillä on myös kova ja se varmaan, jos joku pyytäisi apua, niin se ei voisi jättää sitä. Noin. Vai ehkä ole se kaikista kärsärisin. Mutta tekee meidän sammasta sampan. Ja me ollaan opittu elämään sen kanssa.